No niin, Aleksanteri Barkov, mitä tähdistä on pelattu täällä Street Hockey-turnauksen finaaliturnauksissa? Oli siellä Petren? No ei, ainakaan tuossa viimeisessä pelissä. Me ollaan muutama peli pelattu tänään jo ja hävittiin. Ja ei oikein enää jalat liikkunut tuossa viime pelissä. Ja tosiaan aloititte tänään jo tosi aikaisin pelissä. Niin mä ajattelin, että varmaan katsojia kiinnostaa, että millaisia pelipäivän rutiineja sulla tuolla Pohjois-Amerikassa on? Niin, no aika paljon samantyylisiä mitä muillakin. Et ruuat ja levot on aina kaikki samaan aikaan, miten ennenkin. Ei semmoista mitään erityistä, että ei ole mitään. Ei ole mikään taikauskonen, mutta samoja rutiineja kuitenkin käytetään. Monesko turnaus tää oli sulle, että näitä Street Hockey-turnauksia? Sä oot aika useasti käynyt. Joo, kyllä. Varmaan kohta tulee 10 vuotta täyteen, että on mä tässä jo sanotaan 8 vuotta ennenkin ollut pelaamassa. Nyt oltiin uudella porukalla ja oli tossa meidät muutama jääkiekkoilija, niin oltiin sillä porukalla tavalla. Nyt kun säkin oot Suomessa kesää viettinyt jo pidemmän aikaa ja suomalaiseen kesään kuuluu siis saunan järvi ja totta kai sit grilliruoka, niin mitä äijä laittaa grilliin? Niin, mä en kyllä osaa laittaa hirveästi muuta kuin kanaa ja sit makkaraa ja ehkä joku pihvi siihen. En oo kyllä mikään ihan masterchef.